Okei, aloitellaan saman tien Pirkanmaan derby tällä kertaa Hakan 4-1 voittoon ja Mika Malinen kommentit illan ottelusta. Pettynyt. Alussa oltiin vähän mukana, pystyttiin vähän haastamaan. Toinen puoliaika ei pärjätty enää Hakalle ollenkaan. Kaksinkamppailut, oma pelaaminen oli tällä kertaa heikkoa meiltä. Onnittelut Hakalle voitosta. Hyvä! Ja sitten Juho. No jo kaksijakoinen ottelu, että Ilves oli parempi eka puolella ja mahtiin parempi toisella puolella. Onneksi me niin se meidän paremman aikana tehtiin ne maaleja. Siis meidän eka puolella aika oli kyllä kovin huono, mutta mikä on niin kuin hyvä, niin me tehtiin kyllä selvä muutos, että olisi kiva sanoa tässä, että tehtiin pari taktista juttua, että sen takia nousi. Mutta kyllä mun mielestä tänään niin kuin, pelaajat nosti omaa tasoa jokainen. Sitten niin kuin vaihtopelaajat, niin esimerkiksi Kaipio ja Ukuna oli todella hyviä. Ja kyllä se meidän toinen puolella, joka oli niin erittäin hyvä esitys, että siihen kyllä alkoi tietysti vähän pomppiakin, että, mutta oli siinä paikkoja, niin kuin en mulla sen tasotusta, niin siinä oli Muinosen tolppa. Ja, mutta kaiken kaikkiaan niin sanoinkin, että tavallaan olisi hienoa, jos me oltaisiin pelattu koko peli noin hyvin, mutta näin jälkikäteen, niin mä en ole ikinä tietysti tyytyväinen, kun pelataan niin heikosti kuin eka puolella, mutta toivottavasti me opitaan siitä, että toi kantaa meitä jatkossakin, siis ihan peleissä ja treeneissä, että ei virheillä ole väliä, jos niihin reagoi. Tänään me kyllä niin reagoitiin meidän kehnon suoritukseen oikein ja kyllä täytyy nostaa hattua pelaajille. Ne kyllä tänään teki sen hienon muutoksen. Mulla oli kopissa sellainen olo, kun me lähdettiin, että mun mielestä sieltä lähti takaisin toisen puolen voitontahtoisia pelaajia. Kyllä se sitten niin näkyy. Hyvä. Sitten kysymyksiä. Mika, mitä tapahtui toisella jaksolla? Kuitenkin prässä sitten ihan kivasti eka jaksoa, saitte hakaavauspelaamisen sekaisin. Miksi ette jatkanut siitä? No siihen pyrittiin, että jatketaan siitä, mutta kyllä me ruvettiin häviämään kaksinkamppailuita entistä enempiä. Niin kuin Juha tuossa sanoi, että heidän pelihän parantui. Meillä oli suunta toinen. Syytä siihen, niin en osaa tässä vielä sanoa, mikä se. Se on vähän sama, kyllä mekin ekalla puolella yritettiin pelaa periaatteessa samalla tavalla kuin toka puolella, mutta ei se vaan niin kuin, jos verrataan meidän peliä vahvasti ekalla ja toka puolella, niin siihen hirveä ero. Mitä Juha sanot multa se esityksestä? Se oli pari vähän huonoa liikettä. Jos voi mennä lähteä oikein se liian liikettä kaudeksi vasemmalle, sitten tuli kaksi harrastetta. En mä siis välillä ollut koko kauden ihan todella hyvä, että mun mielestä niin kun, siis myös semmoinen kokonaisvaltainen pelaaminen, joka on kehittynyt, on se nyt ihan selvästi todella vaarallinen ja kyllä niin monesta pisteestä saa myös Kalleen kiittää, mutta kiva nähdä, kun pelaaja onnistuu vähän melkein niin kuin ottelussa toiseen. Tiesitkö ennen kautta, että se on aivan? No siis meillä oli kyllä tiedossa, että Kalle on erittäin hyvä maalintekijä, työmoraali on hyvä ja mun mielestä niin kuin viime vuonna, kun mä kävin katselemaan Ilvesen pelejä, niin on erittäin hyvä niin kuin lukea peliä. Ja on oppinut, niin kuin, että haistaa tosi hyvin irtopallot ja purkupallot ja on aina oikeassa paikassa. Ja kun tietysti että tekee noin monta hattutemppaa noin paljon maaleja, on se aina tietysti niin kuin iloinen yllätys. Hyvä, onko Pekalla vielä muuta? Mikalle vielä muutosesta, niin teidän tämä sama topparipari Tammalas pärjäsi ihan kohtuullisesti kuitenkin häntä vastaan ja otettiin silloin voiton, niin miksei tänään? Niin, Tatuhan siellä viimeksi topparina oli Heikin kanssa, että nyt jos oteta Kallelta kunniaa pois, mutta toinen on ollut 8 viikkoa poissa ja pelasi ekan pelin nyt ja toinen on aloittanut armeija, ollut meidän harjoituksessa silloin tällöin, niin siihen nähden pojat yritti parhaansa, mutta taso oli tänään toi. Petteri, mites toi Hambon nilkka, mitä sinne, oliko mitään tietoa? Ei ole vielä mitään tietoa siitä. Niin sairastuiko Saho Heikki? Sairastui, joo, nousi kuume ja me jouduttiin sitten tällaisia vaihdoksia. Hyvä. Jos ei muuta, niin kiitoksia. Ei muuta kuin Haka jatkaa sitten.